5 years ago, the BBC found out that they were fake and served no purpose whatsoever. People who fled the city of Fallujah. Mä oon sitä mieltä, että ihmisten pitää katsoa tämmöinen, koska se on totta. Ihmiset kyllä menee innoissaan katsoa kaikkia kauhuelokuvia, mitkä on keksittyjä ja muuta, mutta nämä asiat, mitkä on totta, ne pitää pystyä näkemään. How can I celebrate Eid away from my city, asks Umar. We, the people of Fallujah, have been humiliated.